pojat tuossa ikkunoitten edessä. Huomenta. Täällähän voi tulla mistä vaan kirkkoon. Että täällä voi tulla mistä kohtaa vaan kirkkoon. Niin voi. Tuolla. Tässä on ollut 2 porttia, mä en tiedä onko suosikko. Ja sittenhän voi tosta puulin vierestäkin tulla. Niin, mitäs sä pernit? No mä oon täällä piispatarkastusmessussa. Ajattelin, että nyt on munkin aika tulla Perniön kirkkoon, kun mä en oo 5 vuotta täällä ollut. Joo. Ja sen takia mä oon täällä. No hei hei. Sä nyt filmat? No mä kuvaan tässä vähän tätä kirkon pianoa täällä. Uskevan kirkkoon valoa kuvattu niin monta kertaa jo, että nyt on hyvä tulla välillä tännekin. Olit sä täällä hautausmaalla? Mä tulin ihan vaan sillä lailla, että tulin tänne. Joo. Ihan vaan tulin tähän Jumalan palvelukseen ja sitten tonne lounaalle olen kanssa menossa. Joo.